Nuori leski, 7. kuulla raskaana, kiskaistiin vuoteestaan keskellä yötä ja heitettiin hylättyyn torppaan, jota kaikki välttelivät, ilman ruokaa, ilman vettä, ilman ketään lähellä. Hän uskoi kuolevansa sinne yksin, lapsensa syntyessä hänen omiin käsiinsä, kunnes noiden maiden omistaja ilmestyi ja teki ehdotuksen, jota kukaan ei odottanut. Ennen kuin jatkamme, tilaa kanava ja jätä tykkäys, sillä tämä tarina osoittaa sinulle, että joskus epätoivo johdattaa meidät juuri sinne, missä meidän kuuluu olla. Ja kerro minulle kommenteissa, mistä kaupungista katsot tätä videota. Rakastamme tietää, kuinka kauas nämä liikuttavat tarinamme yltävät 1800-luvun lopulla Suomen syrjäisillä seuduilla. Tällaiset tarinat olivat yleisiä. Hämeen maaseutu vuonna 1897 oli raastavien vastakohtien maa. Suuret kartanot ja viljelykset ulottuivat silmänkantamattomiin. Vihreät rikkauden meret toisille, hien ja kyynelten valtameret monille muille. Sääty-yhteiskunnan rakenteet pysyivät käytännössä muuttumattomina. Suurtilalliset ja kartanonherrat olivat laki omilla maillaan. Heidän sanansa painoivat enemmän kuin viralliset asiakirjat. Heidän oikkunsa määräsivät kohtaloita. Heidän päätöksistään ei voinut valittaa. Pitäjän pienissä kylissä elämä pyöri kartanoiden ympärillä. Ne, jotka eivät työskennelleet suoraan herroille, olivat riippuvaisia heidän liikkeelle panemastaan rahasta. Pastori tarvitsi anteliaita lahjoituksia kirkon ylläpitoon. Kauppias tarvitsi tarvikkeita, joita kartanot ostivat. Seppä tarvitsi hevosia, joita tilalliset toivat. Kaikki ja jokainen pyöri näiden vaikutusvaltaisten miesten ympärillä. Tuon ajan naisille elämä oli vieläkin rajoitetumpaa. Naimaton nainen eli isänsä holhouksessa, naimisissa oleva nainen miehensä ehdottomassa vallassa ja leski. Leski jäi edesmenneen miehensä suvun armolle, varsinkin jos hänellä ei ollut omaa omaisuutta tai perhettä suojelemassa häntä. Laki oli selvä. Nainen tarvitsi miehen vastaamaan puolestaan, edustamaan häntä ja hallitsemaan hänen päätöksiään ja elämäänsä. Kaarina Lahtinen oli 34-vuotias, kun hänen maailmansa luhistui täysin. Hän oli keskipitkä nainen, jolla oli ruskeat hiukset, jotka hän yleensä sitoi yksinkertaiselle nutturalle. Kasvoillaan hänellä oli sirot piirteet, mutta hänen katseessaan oli määrätietoisuutta, joka paljasti sisäisen voiman. Hänen kätensä olivat sirot, mutta taitavat. Kädet, jotka osasivat ommella, laittaa ruokaa ja huolehtia kodista. Hän käytti yksinkertaista puuvillamekkoa, ei mitään ylellistä, mutta aina puhdasta ja huoliteltua. 6 kuukautta sitten Kaarina oli Antti Lahtisen vaimo. Antti oli 38-vuotias mies, joka työskenteli työnjohtajana alueen keskikokoisella tilalla. He olivat olleet naimisissa vasta 2 vuotta sen jälkeen, kun Kaarina oli jäänyt ensimmäisen kerran leskeksi 29-vuotiaana, eikä tuosta ensimmäisestä avioliitosta ollut lapsia. Antti vaikutti hyvältä puolisona, ahkera, arvostettu ja alueelle vakiintuneesta suvusta. Avioliitto ei ollut suuren intohimon täyttämä, mutta se oli vakaa. Antti toi elannon, Kaarina hoiti taloa, jonka he jakoivat Antin vanhempien tilan takamailla. Heidän välillään vallitsi molemminpuolinen kunnioitus, yhteiset ateriat ja keskustelut päivänkulusta iltaisin. Kun Kaarina sai tietää olevansa raskaana 6 kuukautta sitten, molemmat ottivat uutisen vastaan vilpittömällä ilolla. Se olisi heidän molempien ensimmäinen lapsensa. Siunaus vuosien odotuksen jälkeen. Mutta sitten tapahtui onnettomuus. Antti oli auttamassa tilan päärakennuksen katon korjaamisessa. Se oli tavallinen työpäivän iltapäivä helmikuun loppupuolella, jolloin kylmä talviaurinko paistoi kirkkaasti ja pakkanen teki ilmasta tiheän ja raskaan. Kukaan ei tiennyt tarkalleen, miten se tapahtui. Jotkut sanoivat, että katon lauta petti. Toiset vannoivat, että Antti liukastui jäisellä katolla. Tosiasia oli, että hän putosi lähes 5 metrin korkeudesta ja iski päänsä pihan kiviin. Kaarina oli appivanhempiensa talossa auttamassa anoppiaan illallisen valmistelussa, kun he kuulivat huudot. Hän juoksi onnettomuuspaikalle ja löysi miehensä maasta. Verta vuotava syvä haava oli hänen otsassaan, hänen silmänsä olivat puoliksi ummessa ja hänen hengityksensä oli heikkoa ja epäsäännöllistä. Antti oli vielä elossa, kun Kaarina polvistui hänen viereensä, tarttui hänen käteensä ja rukoili häntä kestämään. Antti eli vielä 2 tuntia, mutta ei koskaan palannut tajuihinsa. Hän kuoli iltapäivällä Kaarinan pidellessä hänen kättään ja kuiskaillessa rukouksia,
joita hän hädin tuskin pystyi lausumaan nyyhkytyksensä välistä. Kaarina oli 3. kuulla raskaana ja oli juuri menettänyt toisen aviomiehensä. Hautajaiset olivat lyhyet, maahanpaniaiset vieläkin lyhyemmät. Lahtisen suku ei ollut tunteidensa näyttäjiä. Antin isä, Juho Lahtinen, oli ankara 56-vuotias mies, jolla oli harmahtavat viikset ja aina epäluuloiset silmät. Äiti, Eeva Muori, oli laiha ja ankara 52-vuotias nainen, joka hymyili harvoin. Paikalla olivat myös Antin 2 sisarusta, Vihtori, 35-vuotias naimisissa oleva 3 lapsen isä, ja Martta, 28-vuotias, niin ikään naimisissa. Ensimmäisinä päivinä Antin kuoleman jälkeen Lahtisen suku kohteli Kaarinaa kylmän kohteliaasti. Hän asui edelleen takapihan pienessä mökissä, söi edelleen perheen kanssa ja auttoi edelleen kotitöissä, mutta ilmassa oli jotain erilaista, kasvavaa jännitettä, sanoittamattomia katseita ja keskusteluja, jotka vaikenivat aina, kun hän astui huoneeseen. Vihtori otti vihdoin puheeksi sen, mitä kaikki ajattelivat. Oli sunnuntai-ilta 3 viikkoa Antin kuoleman jälkeen. Perhe oli kokoontunut illalliselle, kun Vihtori, syötyään annoksensa ruispuuroa ja särvintä, pyyhki suunsa kädenselkäänsä ja katsoi Kaarinaa pöydän toiselta puolelta. Antin onnettomuus tapahtui perjantaina, 13. päivä, Vihtori sanoi ikään kuin tehden vain satunnaisen havainnon, ja hän oli juuri riidellyt kanssasi sinä aamuna, eikö niin? Kaarina tunsi veren hyytyvän suonissaan. Oli totta, että hän ja Antti olivat kiistelleet onnettomuusaamuna jostain vähäpätöisestä, kuten rahasta vauvanvaatteiden kankaaseen, mutta he olivat sopineet, ennen kuin mies lähti töihin, kuten he aina tekivät pienten erimielisyyksien jälkeen. Se ei ollut mikään oikea riita, Kaarina vastasi rauhallisesti, vaikka hänen sydämensä löi kiivasti. Se oli vain pieni erimielisyys talouskuluista, sellaista mitä pariskunnille sattuu. Vihtori kallisti päätään teeskennellen harkitsevansa hänen sanojaan. Erikoista, sillä Jussi, joka työskentelee samalla tilalla, sanoi minulle, että Antti oli sinä päivänä hyvin järkyttynyt saapuessaan töihin. Hän sanoi, että Antin ajatukset olivat aivan muualla, huolissa kotona. Mitä sinä vihjaat, Vihtori? Kaarina kysyi tuntien vihan alkavan kiehua ihonsa alla. En vihjaa mitään, Vihtori vastasi, mutta hänen silmänsä kertoivat toista. Minusta on vain kummallista, että veljeni kuoli heti sen jälkeen, kun oli riidellyt vaimonsa kanssa. Hajamielinen mies tekee virheitä, kohtalokkaita virheitä. Tuo on järjetöntä, Kaarina sanoi ääni suutuksesta väristen. Tiedät, että rakastin Anttia. Silloin Juho perheenpää puuttui puheeseen. Hänen äänensä oli matala, mutta siinä oli tuomion paino. Kaarina, sinun on ymmärrettävä asemamme. Poikani on kuollut. Olet 7. kuulla raskaana. Kuukausien kuluttua sinulla on lapsi ruokittavana, eikä sinulla ole omia elinkeinoja. Voin tehdä töitä, Kaarina sanoi nopeasti. Voin ommella, voin pestä pyykkiä, voin. Aiotko tehdä töitä raskaana? Eeva Muori keskeytti, hänen äänensä oli terävä kuin veitsi. Ja sen jälkeen, vastasyntynyt sylissäsi, kuka palkkaisi lesken, jolla on vauva? Kyllä minä selviän, Kaarina vakuutti, mutta hänen äänensä ei ollut enää yhtä varma. Vihtori nojautui eteenpäin kyynärpäät pöydällä. Ongelma, Kaarina, on se, ettet ole enää meidän vastuullamme. Antti on kuollut. Et ole enää osa tätä perhettä. Sanat putosivat kuin fyysiset iskut. Kaarina katsoi ympärilleen pöydässä etsien jotain merkkiä eri mieltä olemisesta, jotain ääntä, joka nousisi hänen puolustuksekseen. Martta vältti hänen katsettaan keskittyen lautaseensa. Eeva Muorilla oli kivikasvot. Juho vain seurasi tilannetta odottaen hänen vastaustaan. Minulla ei ole paikkaa minne mennä, Kaarina sanoi, ja se oli ensimmäinen kerta, kun todellinen pakokauhu väritti hänen ääntään. Perheeni kuoli vuosia sitten. Minulla ei ole läheisiä sukulaisia. Minne te odotatte minun menevän? Se ei ole meidän ongelmamme, Vihtori sanoi kylmän välinpitämättömästi. Olet vielä nuori, 34-vuotias. Voit löytää uuden miehen. Ehkä jonkun, joka hyväksyy lesken, jolla on toisen lapsi. Juho nosti kätensä vaientaen poikansa. Kaarina, me emme ole julmia ihmisiä. Voit jäädä tänne, kunnes lapsi syntyy. Mutta sen jälkeen sinun on löydettävä toinen paikka asua. Tämä talo on pieni, ja Vihtori tuo perheensä asumaan kanssamme. Täällä ei ole tilaa sinulle. Kaarina tunsi kyynelten polttavan silmissään.
mutta hän ei antanut niiden pudota. Hän ei antaisi heille sitä tyydytystä, että näkisivät hänen itkevän. Hän nousi pöydästä, jalkansa täristen, vatsansa raskaana tehden jokaisesta liikkeestä ponnistuksen ja lähti päärakennuksesta. Hän käveli takapihan mökille, jonka oli jakanut Antin kanssa, sulki oven ja antoi lopulta kyynelten virrata. Seuraavat viikot olivat täynnä kasvavaa jännitettä. Kaarina poistui harvoin mökistään, hän söi vähän ja nukkui vielä vähemmän. Vatsa jatkoi kasvamistaan ja vauva potki yhä voimakkaammin hänen sisällään. Hän vietti yönsä valveilla, käsi vatsallaan, kysyen itseltään, millainen tulevaisuus tuolla lapsella olisi, missä he asuisivat, miten hän saisi ruokaa ja miten hän selviäisi yksin ilman perhettä ja ilman varoja yhteiskunnassa, jossa ei ollut sijaa naisille ilman miehen suojelua. Kaarina yritti etsiä töitä läheisestä kylästä. Hän koputti useisiin oviin tarjoten palveluksiaan ompelijana, keittäjänä ja pyykkärinä, mutta kaikki ovet sulkeutuivat hänen edessään. Raskaana olevaa ja miehetöntä naista katsottiin epäluuloisesti. Jotkut naiset kieltäytyivät suoraan sanoen, etteivät halunneet ongelmia talonsa. Toiset yksinkertaisesti sanoivat, etteivät tarvineet apua, silloinkin kun oli ilmeistä, että tarvitsivat. Kylän pastori Matias, 60-vuotias vatsakas mies, jolla oli jylisevä ääni, ei myöskään tarjonnut apua. Kun Kaarina meni tapaamaan häntä rukoillen neuvoa, pastori katsoi häntä pyöreiden silmälasiensa yli ja sanoi, että hänen pitäisi rukoilla enemmän, pyytää Jumalalta anteeksi syntejään ja luottaa Herran johdatukseen. Hän ei tarjonnut yhtäkään penniä konkreettista apua, eikä ehdottanut mitään käytännön ratkaisua. Silloin Kaarina ymmärsi katkeran totuuden. Hän oli täysin yksin maailmassa. Kukaan ei auttaisi häntä, kukaan ei ottaisi häntä vastaan. Hän oli ongelma, jonka kaikki halusivat vain katoavan. Tilanne kärjistyi kylmänä elokuun yönä. Kaarina oli nukkumassa, kun hän kuuli voimakkaita koputuksia mökin oveen. Hän heräsi säikähtäneenä, sydän hakaten, ja ennen kuin hän ehti kysyä, kuka siellä oli, ovi paiskautui auki väkivaltaisesti. Se oli Vihtori, mukanaan Juho ja 2 miestä, joita Kaarina ei tuntenut. On aika lähteä, Vihtori sanoi ilman esipuheita. Kaarina nousi sängystä vaivoin, lähes 8. kuulla oleva vatsa teki jokaisesta liikkeestä työlään. Mitä te tarkoitatte? Lapsi ei ole vielä syntynyt. Isänne sanoi, että saisin jäädä kunnes. Muutimme mielemme, Juho keskeytti. Emme halua sinua tänne enää päivääkään. Ota tavarasi nyt. Mutta minne minä menen? Kaarina kysyi, pakokauhun ollessa ilmeinen hänen äänessään. Kello on melkein 10 illalla, on kylmä, ja olen 8. kuulla raskaana. Sitä sinun olisi pitänyt ajatella aikaisemmin, Vihtori sanoi. Ota nyt tavarasi tai viemme sinut tuollaisenaan, vain näissä vaatteissa. Kädettäristen Kaarina keräsi vähäiset tavaransa nyyttiin, 2 vaatekertaa, villahuivin virsikirjan, peltimukin ja muutamia kangastilkkuja. Kaiken, mitä hän maailmassa omisti. Miehet seurasivat häntä kovin katsein, ilman hitustakaan myötätuntoa. Kun hän oli valmis, Vihtori repäisi nyytin hänen käsistään. Mennään, hän sanoi tarttuen tiukasti Kaarinan käsivarteen. He veivät hänet ulkona odottaviin vanhoihin hevoskärryihin. Kaarina suorastaan heitettiin kärryjen perään ruokasäkkien ja ruosteisten työkalujen sekaan. Vihtori nousi eteen, tarttui ohjaksiin ja piiskasi hevosen liikkeelle. Juho ja 2 muuta miestä jäivät katsomaan kärryjen loitontumista pimeyteen. Matka kesti lähes tunnin. Kaarina yritti kysyä, minne he olivat matkalla, mutta Vihtori ei vastannut. Hän vain ohjasi kärryjä yhä kapeammilla metsäteillä, yhä kauemmas asutuksesta. Kuu oli lähes täysi sinä yönä ja heitti hopeista valoa metsien ylle, jotka ulottuivat horisonttiin. Lopulta kärryt pysähtyivät. Vihtori laskeutui ja käveli perään. Olemme perillä, hän sanoi vetäen Kaarinan ulos vailla hellyyttä. Kaarina katsoi ympärilleen ja tunsi pelon kuristavan kurkkuaan. He olivat keskellä ei mitään. Hänen edessään oli vanha hirsitupa, joka ei selvästikään ollut asuttu vuosiin. Seinät olivat halkeilleet, katossa oli näkyviä aukkoja jopa hämärässä. Ovi oli puoliksi vinossa. Lähistöllä ei ollut muita rakennuksia, vain tiheä metsä kaukaisuuteen saakka. Mikä tämä paikka on? Kaarina kysyi, äänensä hädin tuskin tullessa kurkusta. Tämä oli Honkarannan kartanon entisen tilanhoitajan torppa, Vihtori selitti välinpitämättömästi. Se hylättiin noin 5 vuotta sitten.
Kukaan ei asu täällä, kukaan ei käy täällä. Se on täydellinen sinulle. Ette voi jättää minua tänne, Kaarina sanoi, pakokauhun muuttuessa epätoivoksi. Täällä ei ole ruokaa, ei vettä, ei mitään. Minä kuolen tänne. Lapseni kuolee. Vihtori heitti Kaarinan nyytin maahan torpan oven eteen. Sinun olisi pitänyt ajatella sitä ennen kuin toit huonoa onnea perheellemme. Veljeni on kuollut sinun takiasi. Nyt saat oppia, mitä todellinen kärsimys on. Vihtori, pyydän. Kaarina lankesi polvilleen. Kyyneleet virtasivat nyt esteettä. Pyydän, älä tee tätä. Armahda minua. Ajattele vauvaa. Hän on veljesi lapsi. Hän on sinun vertasi. Tuo äpärä ei ole meidän vertamme, Vihtori sylki sanat iljeten. Kuka tietää, onko se edes Antin lapsi? Olet ollut naimisissa ennenkin. Kuka tietää, mitä teit silloin, kun hän ei ollut näkemässä? Tuon julmuuden edessä Kaarina jäi vaille vastausta. Vihtori käänsi selkänsä, nousi kärryihin ja kertaakaan taakseen katsomatta ajoi hevosen takaisin tielle. Pyörien ja kavioiden ääni vaimeni, kunnes se katosi kokonaan pimeyden nielaisemana. Kaarina jäi polvilleen kylmään maahan, kuunnellen häntä ympäröivää ehdotonta hiljaisuutta. Ei ihmisten ääniä, ei talojen valoja, ei mitään muuta kuin pimeys, kylmyys ja pelko. Hän asetti kätensä vatsalleen ja tunsi vauvan liikkuvan, tietämättömänä äitinsä epätoivosta. Hitaasti Kaarina nousi ylös. Hänen polvensa särkivät, hänen selkänsä särki, kaikki särki. Hän otti nyytin maasta ja työnsi hylätyn torpan ovea. Ovi narahti äänekkäästi, aavemainen ääni kaikui yössä. Sisätila oli täysin pimeä. Kaarina ei nähnyt mitään, mutta hän tunsi tunkkaisen hajun. Hän kuuli pieniä ääniä, jotka viittasivat hiiriin tai muihin eläimiin. Hän astui sisään varovasti haparoiden käsillään, kunnes löysi seinän. Hän seurasi seinää nurkkaan asti ja istuutui sinne nojaten selkänsä kylmään ja kosteaan hirteen. Hän kietoutui villahuiviinsa, joka oli aivan liian ohut elokuun kylmyyteen, ja syleili vatsaansa. Kaarina ei nukkunut sinä yönä. Hän istui torpan pimeässä nurkassa kuunnellen yön ääniä, tuntien kylmän tunkeutuvan luihinsa ja ajatellen, että ehkä Vihtori oli oikeassa. Ehkä hän todella kuolisi sinne yksin, unohdettuna, ja hänen lapsensa kuolisi hänen kanssaan, tuntematta koskaan yhtäkään elinpäivää. Ensimmäiset auringon säteet, jotka siivilöityivät hylätyn torpan raoista, herättivät Kaarinan. Hän oli lopulta nukahtanut uupumuksesta viimeisinä tunteina ennen aamunkoittoa, edelleen istuen nurkassa, johon oli paennut. Hänen kehonsa oli kipeä ja kankea kylmyydestä ja epämukavasta asennosta. Vatsa painoi, selkä särki ja kurkku oli kuiva kuin hiekkapaperi. Vaivoin Kaarina nousi ylös ja näki vihdoin paikan, jonne hänet oli hylätty. Päivänvalo paljasti rakennuksen, joka oli joskus ollut vankka, mutta nyt pitkälle lahonneessa tilassa. Torpassa oli 2 päähuonetta, suurempi tupa edessä ja pienempi kamari takana. Hirsiseinissä oli syviä halkeamia useissa kohdissa. Lattia oli epätasainen ja kostea maalattia. Tiilikatossa oli reikiä, joista näkyi taivas, ja seinissä oli jälkiä vuodoista, joista sadevesi oli päässyt sisään. Etuhuoneessa oli tuhoutuneiden huonekalujen jäänteitä, lahonneen pöydän kappaleita, kahtia murtunut penkki ja astioiden palasia. Hämähäkin seitit peittivät jokaisen nurkan. Lattialla Kaarina näki pienten eläinten jälkiä, luultavasti hiirten ja metsän elävien, jotka olivat tehneet paikasta turvapaikkansa. Kaarina käveli ovelle ja katsoi ulos. Torppa sijaitsi pienellä aukiolla, jota ympäröi toiselta puolelta tiheä metsä ja toiselta loputtomat pellot. Muita rakennuksia ei näkynyt. Tie, jota pitkin Vihtori oli hänet tuonut, oli hädin tuskin erotettavissa. Oli kuin tämä paikka olisi tarkoituksella unohdettu ja pyyhitty ihmisten mielistä. Jano ja nälkä kävivät pian sietämättömiksi. Kaarina tutki torpan välitöntä ympäristöä ja löysi helpotuksekseen vanhan kaivon noin 50 metrin päästä. Kivivallisen ympärillä oli osittain sortunut, mutta kun hän kumartui ja katsoi alas, hän näki veden kimaltelevan pohjalla. Hänellä ei ollut ämpäriä eikä köyttä. Kaarinan täytyi soveltaa. Hän sitoi peltimukinsa kangassuikaleeseen, jonka repäisi omasta hameestaan, ja laski sen hitaasti alas, kunnes se kosketti vettä. Vesi oli jääkylmää ja maistui mullalta, mutta se oli vettä. Kaarina joi ahnaasti sammuttaen janon, joka oli piinannut häntä edellisestä yöstä lähtien. Sitten hän täytti mukin uudelleen, vei sen varovasti torppaan ja asetti sen talteen. Hän ei tiennyt, milloin pystyisi hakemaan lisää,
Mitä ruokaan tuli, täällä ei ollut mitään. Absoluuttisesti ei mitään. Kaarina etsi torpan jokaisen nurkan toivoen löytävänsä ehkä muutaman unohtuneen jyvän, juureksen tai mitä tahansa. Mutta tupa oli täysin tyhjä. Hän meni ulos ja käveli tilan rajalla etsien marjapensaita tai mitä tahansa, mitä voisi laittaa vatsaansa, joka jo kurni nälästä. Hän löysi muutamia vadelmapensaita, jotka kasvoivat metsän laidalla. Monet marjoista olivat jo pilalla, mutta hän onnistui keräämään kourallisen niitä, jotka olivat vielä hyvinä. Hän söi muutamia heti siinä, ja Gordeau loput huivinsa taitteeseen. Se oli vähän, hyvin vähän, mutta se oli jotain. Seuraavat päivät olivat epätoivoista taistelua selviytymisestä. Kaarina heräsi auringon noustessa, haki vettä kaivosta ja etsi marjoja ja syötäviä juuria ympäristöstä. Hän löysi joitakin nokkosia kasvamassa puron lähellä, jonka löysi noin 200 metrin päässä torpasta. Nokkosen lehdet olivat syötäviä, jos ne keitettäisiin, mutta hänellä ei ollut tulta eikä kattilaa. Hän yritti syödä niitä raakana ja vietti loppupäivän vatsakivuissa. Yöt olivat pahimpia. Elokuun kylmyys oli purevaa. Kaarina kietoutui ohueen huiviinsa väristen nurkassa, jossa nukkui. Vauva liikkui jatkuvasti hänen sisällään, potkuja ja lyöntejä lapselta, joka kasvoi puutteesta huolimatta. Hän puhui vauvalle pitkinä ja yksinäisinä öinä luvaten, että löytäisi keinon selviytyä. 4. päivänä Kaarina löysi muurahaispesän torpan läheltä. Hän muisti tarinoita ihmisistä, jotka söivät muurahaisia sanoen niiden olevan ravitsevia. Alun inhonsa jälkeen, mutta kasvavan nälän ajamana, hän onnistui saamaan kiinni muutamia ja söi ne silmät ummessa. Maku oli outo, mutta se oli proteiinia. Se oli jotain kiinteää hänen tyhjässä vatsassaan. Hän yritti myös tehdä tulta keräämällä kuivia oksia ja kokeilemalla hankaustekniikkaa, jota oli nähnyt miesten käyttävän. Mutta hänen kätensä vain haavoittuivat ja kipeytyivät. Tulta ei syttynyt. Hän luovutti tuntien jälkeen kämmenet verillä ja itkien turhautumisesta. Viikko oli kulunut siitä, kun hänet oli jätetty sinne. Kaarina oli laihtunut suuresta vatsastaan huolimatta. Hänen kasvonsa olivat kalpeat. Vaatteet olivat mullassa ja repeytyneet. Hän alkoi hyväksyä hirvittävän totuuden. Ehkä hän ei selviäisi täällä. Ehkä tämä hylätty torppa oli todella hänen hautansa. 8. päivän aamuna kaikki muuttui. Kaarina oli kyykistyneenä puron rannalla pesemässä kasvojaan, kun hän kuuli äänen, jota ei ollut kuullut päiviin, hevosen kavioiden kopinaa. Hänen sydämensä löi kiivasti. Oliko se Vihtori palaamassa varmistamaan, oliko hän jo kuollut? Hän nousi nopeasti, äkillinen liike sai hänen päänsä pyörimään. Puiden välistä hän näki ratsastajan lähestyvän vanhaa metsätietä pitkin. Se ei ollut Vihtori. Se oli vanhempi mies, joka ratsasti suurella ja hyvin hoidetulla hevosella. Hänellä oli laadukkaat vaatteet, ratsastushousut, valkoinen paita, tumma liivi ja leveälierinen hattu. Hänen ryhdistään loisti auktoriteetti. Mies näki Kaarinan samaan aikaan kuin tämä näki hänet. Hän veti ohjaksista pysäyttäen hevosen ja tarkkaili naista pitkän tovin. Kaarina pysyi liikkumatta. Osa hänestä oli menettänyt kaiken energian jopa pakoon juoksemiseen. Mies laskeutui ratsunsa selästä vaivattomuudella. Hän oli pitkä, noin 50-vuotias. Hänen ohimoillaan oli harmaata ja kasvoja leimasivat rypyt, jotka kertoivat vuosista ulkona. Hänen silmänsä olivat tummat ja läpitunkevat, mutta eivät julmat. Niissä oli enemmän uteliaisuutta kuin vihamielisyyttä. Hyvää huomenta, mies sanoi syvällä ja rauhallisella äänellään. Onko kaikki hyvin? Se oli niin järjetön kysymys olosuhteet huomioon ottaen, että Kaarina oli vähällä nauraa. Hän oli selvästi kaukana siitä, että kaikki olisi hyvin, mutta jokin miehen äänessä, kysymyksen vilpittömyys, toi kyyneleet hänen silmiinsä. Ei, hän vastasi yksinkertaisesti, äänensä tullessa käheänä. Kaikki ei ole hyvin, mies otti askeleen häntä kohti ja pysähtyi sitten. Mitä te teette täällä? Tämä paikka on hylätty vuosia sitten. Kukaan ei asu täällä. Minut tuotiin tänne, Kaarina sanoi pyyhkien kyyneleitään. Minut heitettiin tänne ja käskettiin kuolla. Miehen ilme muuttui. Uteliaisuus vaihtui johonkin synkempään. Kuka sen teki? Kuka toi teidät tänne? Kaarina epäröi, mutta antoi sitten kaiken tulla ulos. Mieheni suku. Mieheni kuoli 2 kuukautta sitten onnettomuudessa. He syyttivät minua. Sanoivat, että toin huonoa onnea. He karkottivat minut ja toivat tänne keskellä yötä. Jättivät minut tänne ilman ruokaa, ilman mitään.
Mies oli hetken hiljaa prosessoiden tietoa. Sitten hän kysyi, mikä nimenne on? Kaarina. Kaarina Lahtinen. Kaarina, minun nimeni on Aulis Koskinen. Olen Honkarannan kartanon omistaja. Tämä paikka, jossa olette, tämä torppa kuuluu minun mailleni. Kaarina tunsi sydämensä vajoavan. Hän oli omistaja. Hänkin karkottaisi hänet. En tiennyt, nainen sanoi nopeasti. En tiennyt, että se on teidän maatanne. Voin lähteä pois. Tarvitsen vain vähän aikaa. Te olette raskaana, Aulis keskeytti toteamuksena. Millä kuulla? 8, melkein 9, ja olette täällä yksin. Jo viikon ajan ilman kunnon ruokaa. Kaarina vain nyökkäsi kykenemättömänä puhumaan. Aulis pyyhkäisi kätensä kasvoilleen eleellä, joka kertoi syvästä vihasta. Sitten hän katsoi Kaarinaa uudelleen, ja hänen silmissään oli päätös. Tulkaa kanssani, lähdette kanssani kartanoon. En salli raskaana olevan naisen kuolla nälkään maillani. Se olisi häpeä, jota en suostu kantamaan. Kaarina ei tiennyt mitä sanoa, mutta katsoessaan Aulis Koskisen silmiin hän ei nähnyt pahuutta, vaan pelkkää päättäväisyyttä ja kunniallisuutta. Mutta työntekijänne, perheenne, hyväksyvätkö he? Minä omistan Honkarannan. Minun päätökseni mukaan toimitaan, Aulis sanoi tyynellä auktoriteetilla. Tulkaa nyt. Teidän täytyy syödä, peseytyä ja saada kunnon hoitoa ennen kuin vauva syntyy. Hän auttoi Kaarinan hevosen selkään ja nousi itse taakse pidellen ohjaksia. Se oli ensimmäinen kerta viikkoon, kun Kaarina ei ollut yksin, ja tunne oli pakahduttava. Ratsastus Honkarannan kartanon päärakennukselle kesti noin 20 minuuttia. Tie kulki viljelysten ja laitumien halki. Lopulta päärakennus ilmestyi Loivan kukkulan laelle. Se oli mahtava kaksikerroksinen puukartano, jossa oli suuret ikkunat ja hyvin hoidettu piha. Aulis auttoi Kaarinan alas hevosen selästä. Nainen oli pyörryksissä ja heikko. Iäkäs nainen juoksi ulos talosta. Hän oli laiha, harmaahiuksinen ja hänen silmänsä olivat eloisat. Hänellä oli yllään yksinkertainen tumma mekko ja valkoinen esiliina. Julia Muori. Aulis huusi. Tarvitsen apuasi. Tämä on Kaarina. Hän on 8. kuulla raskaana ja hänet hylättiin ilman ruokaa ja vettä vanhaan torppaan. Hän tarvitsee kiireellistä hoitoa. Julia Muori katsoi Kaarinaa järkytyksen ja myötätunnon sekoituksella. Vanhaan torppaan, se on ollut hylätty vuosia. Kuka tekisi tällaista raskaana olevalle? Sitä minä aion ottaa selvää, Aulis sanoi äänellä, joka lupasi seurauksia. Nyt huolehdi hänestä. Lämmin kylpy, kevyttä ruokaa, puhtaat vaatteet ja kutsu tohtori Heikki. Kyllä herra. Julia Muori otti Kaarinaa käsivarresta ohjaten häntä lempeästi sisään. Tule tyttöseni, pidetään sinusta huolta. Kaarina katsoi kerran taakseen nähden, Auliksen seuraavan häntä katseellaan. Sisällä Kaarina vietiin alakerran huoneeseen. Se oli puhdas ja siellä oli oikea sänky valkoisilla lakanoilla. Viikon maalattialla nukkumisen jälkeen se tuntui palatsilta. Julia Muori valmisti kylvyn puiseen ammeeseen ja lisäsi yrttejä, jotka täyttivät ilman rauhoittavalla tuoksulla. Kaarina upposi veteen helpotuksen huokauksella. Vesi tummui nopeasti päivien liasta. Julia Muori auttoi häntä pesemään hiukset ja selän kohdellen häntä kuin tytärtään. Kylvyn jälkeen Kaarina sai puhtaan yöpaidan ja Julia toi tarjottimella lämmintä lihalientä, tuoretta leipää ja maitoa. Kaarina söi hitaasti tuntien ruuan lämmittävän häntä. Kun hän lopetti, hän sai vihdoin levätä puhtaissa vaatteissa. Hän tunsi vauvan liikkuvan sisällään, ikään kuin lapsikin olisi kiitollinen ravinnosta. Tohtori Heikki saapui myöhemmin iltapäivällä. Hän oli keski-ikäinen mies, jolla oli pyöreät lasit ja lempeät tavat. Hän tutki Kaarinan huolellisesti ja kuunteli vauvan sydämenlyöntejä. Lapsi voi hyvin, hän ilmoitti lopulta. Suorastaan ihmeellisen hyvin olosuhteisiin nähden. Olette vahva nainen, Kaarina. Kehonne suojeli vauvaa jopa hirvittävissä olosuhteissa. Mutta nyt tarvitsette lepoa ja hyvää ruokaa. Lapsi voi syntyä minä hetkenä hyvänsä lähiviikkoina. Tohtorin lähdettyä Aulis koputti ovelle. Saanko tulla sisään? Hän kysyi pysyen ulkopuolella, kunnes nainen vastasi. Saatte, Kaarina sanoi, vetäen peittoa rinnallensa, äkillisen tietoisena oudosta tilanteesta. Aulis astui sisään, mutta jäi oven lähelle. Miten voitte? Paremmin, paljon paremmin. Kiitos herra Koskinen kaikesta. En tiedä, miten voin korvata tämän. Ette ole velkaa mitään, Aulis keskeytti. Se, mitä teille tehtiin, oli julmaa.
Kukaan kunnollinen ihminen ei jättäisi sellaista huomiotta. Kaarina laski katseensa kyyneleet silmissä. Hän ei ollut tottunut hyvyyteen. Viime kuukausina hän oli kokenut vain hylkäämistä ja julmuutta. Tämän miehen lempeys riisui hänet aseista. Kaarina, minun täytyy kysyä muutama kysymys, Aulis sanoi istuutuen, mutta pitäen etäisyyttä. Sanoitte, että miehenne sukutoi teidät torppaan. Mikä heidän nimensä on? Lahtinen. Juho Lahtinen ja hänen poikansa Vihtori. He asuvat lähellä kylää. Aulis nyökkäsi painaen nimet mieleensä. Eikö teillä ole omaa perhettä? Ei, vanhempani kuolivat nuorena. Minulla ei ole sisaruksia eikä lähisukulaisia. Olin naimisissa 2. Ensimmäinen mieheni kuoli 5 vuotta sitten, Antti 2 kuukautta sitten. Hän piti tauon. He syyttivät minua hänen kuolemastaan. Sanoivat, että toin pahaa onnea. Ja toimitteko? Aulis kysyi katsoen häntä suoraan silmiin. En. Antti putosi katolta. Se oli onnettomuus, mutta he tarvitsivat jonkun, jota syyttää, ja minä olin helpoin kohde. Aulis tutki häntä pitkään ja teki päätöksen. Kaarina, voitte jäädä tänne, kunnes lapsi syntyy. Sen jälkeen keskustelemme tulevaisuudesta. Mutta nyt olette minun suojeluksessani. Kukaan ei vahingoita teitä tässä talossa. En tiedä, miten kiittää. Ei tarvitse. Levätkää ja pitäkää huolta itsestänne ja vauvasta. Hän nousi lähteäkseen, mutta pysähtyi ovelle. Vielä yksi asia. Syötte Julia Muorin kanssa keittiössä. Ei ole soveliasta, että syötte pääsalissa kanssani, kun ette ole sukulainen tai virallinen työntekijä. Toivottavasti ymmärrätte. Ymmärrän, Kaarina sanoi. Se oli tuon ajan luonnollinen järjestys. Nainen ilman asemaa ei voinut istua poikamieskartanon herran pöydässä. Sinä yönä Kaarina nukkui oikeassa sängyssä ensimmäistä kertaa viikkoon. Hänen unensa olivat sekavia, mutta herätessään aamulla auringonpaisteeseen ja tuoreen kahvin tuoksuun, hän tiesi elämänsä muuttuneen. Seuraavat päivät Honkarannassa kuluivat rauhallisessa rutiinissa. Kaarina herättiin kukonlauluun, söi aamiaista Julian kanssa keittiössä ja lepäsi puutarhassa. Iltapäivisin hän teki pieniä ompelutöitä, joita Julia hänelle toi. Aulista hän näki vain kaukaa. Mies lähti aikaisin töihin ja palasi iltaisin pölyisenä ja väsyneenä. Julia Muori oli jatkuva ja lämmin seura. Hän oli työskennellyt perheelle nuoresta saakka. Eräänä iltapäivänä hän kertoi Auliksen edesmenneestä vaimosta. Rouva Helena oli kaunis nainen, Julia sanoi. Herra oli aivan hulluna häneen. He olivat onnellisia 20 vuotta. Mitä hänelle tapahtui? Kaarina kysyi. Kuume. Se alkoi tavallisena vilustumisena 2 vuotta sitten, mutta paheni nopeasti. Viikossa hän oli poissa. Tohtori sanoi sen olevan keuhkokuume. Herra ei poistunut hänen viereltään hetkeksikään. Oliko heillä lapsia? Ei. Se oli suuri suru molemmille. Rouva Helena oli raskaana 3, mutta menetti kaikki. Tohtori sanoi, että 4. kerta olisi vaarallinen. Kaarina tunsi surua miestä kohtaan. Hän ymmärsi nyt paremmin yksinäisyyden tämän silmissä. Mies tunsi menetyksen yhtä hyvin kuin hän. Kyläläiset puhuvat hänestä paljon, Kaarina sanoi. Puhuvat, Julia vastasi. Sanovat, että hänen pitäisi naida uudestaan, mutta hän kohtelee kaikkia naisia kylmästi. Luulen, että hän rakastaa edesmennyttä vaimoaan yhä liikaa. 2 viikkoa Kaarinan saapumisesta kaikki muuttui. Kaarina istui puutarhassa, kun Aulis lähestyi häntä juhlallisissa vaatteissa. Hänellä oli selvästi jotain tärkeää mielessä. Kaarina, saanko puhua kanssasi? Aulis kysyi vakavana. Totta kai, herra Koskinen. Mies istuutui penkille, mutta piti etäisyyttä. Olette ollut täällä 2 viikkoa. Tohtori sanoi, että lapsi voi syntyä minä hetkenä hyvänsä. Olette nyt toipunut, ja se tekee minut iloiseksi. Olen kiitollinen kaikesta, Kaarina sanoi vilpittömästi. Ilman teitä olisimme kuolleet. Aulis nyökkäsi, mutta hänen ilmeensä oli raskas. Minun täytyy puhua siitä, mitä tapahtuu lapsen synnyttyä. Kaarina tunsi puristuksen rinnassaan. Nyt se tuli. Mies halusi hänet pois. Ymmärrän, nainen sanoi yrittäen pitää äänen vakaana. Lähden heti, kun pystyn liikkumaan vauvan kanssa. En käytä vieraanvaraisuuttanne hyväksi enempää. Kyse ei ole siitä, Aulis sanoi katsoen häntä suoraan. Oletteko miettinyt, miten elätätte vastasyntyneen yksin? Kaarina yritti vastata, mutta hänellä ei ollut vastausta. Löydän töitä, hän sanoi lopulta, vaikka se kuulosti epävakuuttavalta. Voin ommella tai keittää. Kukaan ei palkkaa naista, jolla on vastasyntynyt, Aulis sanoi realiteetit tuntien. Ja vaikka palkkaisi,
Kuka hoitaisi lasta työn aikana? Mitä te sitten ehdotatte? Kaarina kysyi epätoivoisena. Aulis veti syvään henkeä. Ehdotan, että menette kanssani naimisiin. Hiljaisuus oli täydellinen. Kaarina luuli kuulleensa väärin. Mitä? Ehdotan avioliittoa, Aulis sanoi kontrolloidusti. Järkevää avioliittoa. En puhu rakkaudesta tai romantiikasta, vaan käytännön ratkaisusta, joka hyödyttäisi molempia. Herra Koskinen, oletteko tullut hulluksi? Kaarina kysyi. Olen köyhä leski, te olette rikas kartanon herra. Miksi? Sallikaa minun selittää, Aulis sanoi. Vaimoni kuoleman jälkeen olen elänyt jatkuvan paineen alla. Sanotaan, ettei ole luonnollista elää yksin, että tarvitsen vaimon hoitamaan kartanoa ja jatkamaan suvun nimeä. Juorut ovat loppumattomia. Ja haluatte naida minut lopettaaksenne juorut. Osittain, hän myönsi. Mutta on muutakin. Tämä talo on tyhjä ja hiljainen. Talo tarvitsee emännän. Ja minä. Hän piti tauon. Olen aina halunnut lapsia. Vaimoni ja minä yritimme, mutta emme onnistuneet. Teidän näkeminen täällä kantamassa uutta elämää sai minut tajuamaan, että tämä on kenties ainoa mahdollisuuteni saada perhe uudelleen. Mutta lapsi ei olisi teidän, Kaarina sanoi. Hän tarvitsee isän, Kaarina, ja te tarvitsette aviomiehen, joka antaa teille kunnioitusta ja suojan. Aulis jatkoi. Jos menemme naimisiin ennen lapsen syntymää, lapsi rekisteröidään minun nimeeni. Hän saa nimeni. Hän kasvaa Honkarannan perijänä ja saa kaiken, mitä te ette voi yksin antaa. Kaarina asetti kätensä vatsalleen. Ehdotus oli absurdi, mutta kummallisen järkevä. Se ratkaisisi kaikki ongelmat. Ja mitä te hyötyisitte tästä? Saan hoidetun kodin, seuraa pöytään, lapsen kasvatettavaksi ja ennen kaikkea rauhan sosiaalisilta paineilta. Te ette ole velkaa minulle rakkautta, vain kunnioitusta ja kodin hallintaa. Olisiko se oikea avioliitto? Kaarina kysyi kasvot punastuen. Tarkoitan, paperilla ja yhteiskunnan silmissä. Meillä olisi omat makuuhuoneet, Aulis vastasi ymmärtäen kysymyksen. En odottaisi teiltä muuta kuin talon emännän roolia. Jos tulevaisuudessa jokin muuttuisi välillämme, se tapahtuisi yhteisestä halusta, ei pakosta. Kaarina katsoi miestä, joka oli pelastanut hänet, ja tarjosi nyt pelastusta uudelleen. Ihmiset tulevat puhumaan, hän sanoi. Sanovat, että olen onnenonki. Antaa puhua, Aulis sanoi tiukasti. Olen oppinut, ettei puheita voi hallita. Voi vain elää omien päätöstensä kanssa. Minun päätökseni on tämä. Kysymys on, mikä on teidän? Kaarina oli hetken hiljaa. Hän ajatteli lastaan ja epävarmaa tulevaisuutta. Suostun, hän sanoi lopulta. Suostun menemään kanssanne naimisiin. Aulis huokaisi helpotuksesta. Sitten se on päätetty. Puhun pastorille tänään. Meidän on mentävä naimisiin ennen lapsen syntymää, jotta isyydestä ei jää epäilystä lain tai kirkon silmissä. Pastori Matias. Hän tuntee minut ja tietää, että olen tuore leski, Kaarina sanoi peläten. Jättäkää se minun huolekseni, Aulis vastasi luottavaisena. Iltapäivällä Aulis ratsasti kylään ja palasi iltahämärässä vakavana. Pastori vastusteli. Sanoi, että on sopimatonta ja että meidän pitäisi odottaa vähintään vuosi. Sanoi, että ihmiset puhuvat pahaa. Ja mitä vastasitte? Muistutin häntä, että vaimoni kuolemasta on jo 2 vuotta. Muistutin myös, että teen suurimmat lahjoitukset kirkon katon korjaamiseen. Lopulta sanoin, etten pyytänyt lupaa, vaan ilmoitin päätöksestäni. Hän suorittaa vihkimisen ensi maanantaina. Kaarina ei ollut uskoa sitä. 3 päivän kuluttua hän olisi Honkarannan emäntä. Uutinen levisi kylässä kuin kulovalkea. Julia Muori oli ensin järkyttynyt, sitten syleili Kaarinaa kyyneleet silmissä sanoen, että talo saisi vihdoin emännän. Mutta sunnuntaina kartanolle saapui 3 kylän hienoa rouvaa. Tuomarin vaimo Mariana, kauppiaan leski Karmela ja pastorin sisar Valentiina. He tulivat kohteliaisuuskäynnille, mutta heidän silmänsä olivat terävät. Aulis otti heidät vastaan kylmän kohteliaasti. Kaarina pysyi huoneessaan, mutta kuuli äänet. Herra Koskinen, olemme huolissamme, Marianan kimeä ääni kuului. Kuulimme huhuja kiireisestä avioliitosta. Ne ovat totta, Aulis vastasi. Näin maanantaina Kaarina Lahtisen. Mutta herra Koskinen, nainen on raskaana ja leskeytynyt vasta 2 kuukautta sitten. Karmela kauhisteli. Näytän esimerkin siitä, että pidän huolta hädänalaisista, Aulis vastasi kuivasti. Ihmiset tulevat ajattelemaan imoraaleja asioita, Valentina sanoi kimeästi. Ihmisten ajatukset eivät ole minun huoleni.
Aulis keskeytti vaarallisella äänellä. Päätökseni on tehty. Kiitän käynnistä ja toivotan hyvää päivänjatkoa. Maanantai-aamu oli kirkas ja kylmä. Julia Muori auttoi Kaarinaa pukeutumaan tumman siniseen juhlamekkoon. Se oli hieman suuri hartioista, mutta tiukka vatsasta. He menivät kirkkoon suljetuilla vaunuilla, vain Aulis, Kaarina ja Julia todistajana. Kirkko oli tyhjä, kuten Aulis oli pyytänyt. Pastori Matias odotti alttarilla ilmeellä, jossa yhdistyi paheksunta ja alistuminen. Vihkiminen oli lyhyt. Kun Aulis laittoi sormuksen Kaarinan sormeen, nainen huomasi sen olevan sama, jota ensimmäinen vaimo oli käyttänyt. Aulis kuiskasi, Helena olisi halunnut näin. Hän ei olisi jättänyt hätää kärsivää ilman apua. Kaarina tunsi kyyneleet silmissään. Julistan teidät aviomieheksi ja vaimoksi, pastori sanoi viimein. Aulis kumartui ja suuteli Kaarinaa kevyesti otsalle, ei huulille. Se oli kunnioittava ja paternalistinen ele. Kirkosta poistuessaan Kaarina ei ollut enää köyhä leski, vaan Kaarina Koskinen. Lapsi rekisteröitäisiin herra Koskisen lailliseksi perilliseksi. Uutinen räjähti kylässä. Juoruiltiin, että Kaarina oli viettelijä tai noita. Mutta Aulis jätti ne omaan arvoonsa. Ainoa muutos oli, että Aulis söi nyt illallista Kaarinan kanssa pääsalissa. Aluksi ateriat olivat hiljaisia ja vaivaannuttavia. Eräänä iltana Julia Muori tuli saliin ja sanoi, te kaksi näytätte kuin muukalaisilta samassa talossa. Rouva, olette talon emäntä, alkakaa käyttäytyä niin. Ja herra, lopettakaa vaimonne kohtelu kuin tilapäisenä vieraana. Aulis nauroi, se oli ensimmäinen aito nauru, jonka Kaarina häneltä kuuli. Olet oikeassa, Julia. Hän katsoi Kaarinaa. Anteeksi, jos olen ollut etäinen. En tiedä, miten tämä saadaan toimimaan. En minäkään, Kaarina myönsi hymyillen, mutta ehkä voimme ottaa siitä selvää yhdessä. Tuon illan jälkeen keskustelut pitenivät ja Kaarina alkoi tehdä päätöksiä kartanon hoidosta, mutta sitten ongelmat saapuivat Vihtori Lahtisen muodossa. Vihtori ilmestyi kartanolle syyskuisena iltapäivänä ratsastaen röyhkeästi pihaan. Kaarina oli puutarhassa, kun hän tunnisti lankonsa. Se on siis totta, Vihtori sanoi halveksivasti. Kurja leski naitiin rikkaaseen taloon. Mikä onni? Mitä sinä haluat, Vihtori? Kaarina kysyi ääni vakaana pelosta huolimatta. Tulin hakemaan sitä, mikä on minun, Vihtori vastasi. Lapsi on veljeni verta, minulla on oikeus lapseen. Sinulla ei ole mitään oikeutta, Kaarina sanoi suojellen vatsaansa. Sinä hylkäsit minut kuolemaan. Silloin Auliksen ääni leikkasi ilmaa, ja silti sinulla on otsaat tulla mailleni kutsumatta. Aulis käveli heitä kohti tallilta. Tulin vain puhumaan perheasiasta, Vihtori yritti, mutta perääntyi Auliksen ryhdin edessä. Tämä nainen ei ole enää sinun perhettäsi, Aulis sanoi asettuen Kaarinan rinnalle. Hän on vaimoni ja lapsi on minun lain silmissä. Tämä on järjetöntä, Vihtori huusi. Lapsi on veljeni verta. Posso ja aion, Aulis vastasi kylmästi. Hylkäsit raskaana olevan naisen. Sinulla ei ole moraalisia oikeuksia. Vihtori yritti toista taktiikkaa. Herra Koskinen, ihmiset puhuvat. Jos kerron, että lapsi on veljeni ja tämä on skandaalin peittelyä. Jos teet niin, Aulis keskeytti uhkaavasti, käytän kaikkea valtaani tuhoamaan sinut ja sukusi. Varmistan, ettei kukaan tee kanssanne kauppaa ja että isäsi menettää paikkansa. Teen elämästäsi niin kurjaa, että toivot, ettet olisi koskaan kuullut nimeäni. Vihtori ymmärsi hävinneensä. Hän kirosi, nousi hevosen selkään ja ratsasti pois pölypilven saattelemana. Kaarina tärisi. Aulis laski käden hänen olalleen. Kaikki on hyvin, hän ei palaa. Kiitos, Kaarina sanoi. Kiitos, kun puolustit minua. Olet vaimoni. Se on velvollisuuteni ja oikein. Sinä iltana he puhuivat ensimmäistä kertaa todella. Kaarina kertoi elämästään, peloistaan ja antista. Aulis kertoi Helenasta ja tyhjyydestä, jonka menetykset jättivät. Joskus mietin, onko tämä lapsi lahja, Aulis sanoi katsellen tähtiä. Viimeinen lahja Helenalta lähetettynä tavalla, jota en odottanut. Kaarina tunsi kyyneleet silmissään. Pidän hänestä hyvää huolta. Hän luupasi. 3 päivää myöhemmin synnytys alkoi. Työ kesti 12 tuntia. Tohtori Heikki ja kokenut kätilö Sokorro saapuivat apuun. Kun aurinko laski, Sokorro ilmoitti, se on tyttö, kaunis ja terve tyttö. Kaarina itki uupumuksesta ja onnesta. Aulis tuli huoneeseen ja katsoi lasta kuin ihmettä. Hän on täydellinen, mies kuiskasi ottaen lapsen syliinsä. Miten nimeämme hänet?
Kaarina kysyi. Aulis katsoi lasta. Miten olisi Helena, edesmenneen vaimoni muistoksi? Hän olisi rakastanut tätä lasta. Helena Koskinen on täydellinen, Kaarina vastasi. Seuraavat kuukaudet muuttivat kaiken. Helena oli terve vauva ja Kaarina otti roolinsa emäntänä täysin haltuunsa. Mutta suurin muutos tapahtui Kaarinan ja Auliksen välillä. Eräänä kylmänä kesäkuun yönä, 8 kuukautta häiden jälkeen, Aulis auttoi lohduttamaan itkevää Helenaa. Miten teit sen? Kaarina kysyi nähdessään vauvan rauhoittuvan miehen syliin. En tiedä, Aulis hymyili. Ehkä hän vain tykkää vaihtelusta, Kaarina sanoi hiljaa. Aulis, minun on sanottava jotain. Tiedän, että avioliittomme oli sopimus, mutta olen rakastunut sinuun. Aulis laski vauvan kehtoon ja otti Kaarinaa käsistä. Luulitko, etten huomaa, miten toit valon tähän taloon? Rakastan Helenaa aina, mutta hän on poissa. Sinä olet täällä ja toit elämän ilon takaisin. Minäkin olen rakastunut sinuun, hän suuteli Kaarinaa huulille. Se oli hellä ja lupauksia täynnä oleva suudelma. Vuodet olivat onnellisia. Honkarannan kartano kukoisti. Helena kasvoi reippaaksi tytöksi, joka juoksi puutarhassa ja myöhemmin seurasi isäänsä ratsain tiluksilla. Kaarina ei saanut enää muita lapsia, mutta heille Helena oli siunaus tarpeeksi. Juorut kuolivat ja Lahtisen suku muutti pois seudulta kohdattuaan omien tekojensa seuraukset. Helena ei koskaan saanut tietää totuutta alkuperästään, Aulis sanoi. Hän ei tarvitse sitä tietoa, olen hänen isänsä jokaisella tärkeällä tavalla. Veri ei tee perhettä, vaan rakkaus ja valinta. Kaarina age 72-vuotiaaksi. Hän kuoli rauhallisesti syksyisenä iltapäivänä kuistilla. Aulis oli hänen vierellään. Pelastit henkeni ja annoit minulle kodin, nainen kuiskasi. Miten voin kiittää? Aulis, nyt 84-vuotias, vastasi. Kiitit minua joka päivä hymylläsi. Sinä teit tästä talosta kodin. Kaarina sulki silmänsä ja poistui rauhassa. Aulis seurasi häntä 6 kuukautta myöhemmin. Heidät haudattiin vierekkäin kartanon hautausmaalle. Heidän tarinansa jäi elämään muistutuksena siitä, että epätoivo voi olla alkusoittoa jollekin ihmeelliselle ja että perhe perustuu rakkauteen. Vanha torppa purettiin ja sen tilalle istutettiin valkoisia ruusuja sen naisen muistoksi, joka selvisi mahdottomasta.